Atte Engren, kova taistelu ja vääntö täällä Hakametsässä, mutta lopulta ne pisteet kuitenkin jää tänne. Joo, kovatasoinen peli ja kovatasoinen vääntö ja molemmilla oli YVS oma kolmannessa ja Ilves käytti ja peli ohi, ettei siinä paljon muuta sanottava. Ilves yritti siinä toisessa erässä kurua tehdä johdon umpeen ja mennä ohi, siinä oli muutama läpiä jo, mutta sinulle ei tänään niistä läpiä josta sitten tehty. Joo, no ne sattui jäämään tänään, että pelattiin muutenkin aika huono toinen erä silloin. Päästettiin Ilvestä siihen pieneen hurmukseen ja kolmannessa sitten meni vähän puolustamiseksi, että loppui vähän hyökkäyspeli. Semmoinen peli tänään. Tuo kolmas erä näytti vähän jo playoff-kiekolta, siinä aika vahvaa vääntöä puolin ja toisin ja kolhu takana ei säästytty. Joo, kovaa fyysistä peliä ja suurimmaksi osaksi erittäin puhtaasti, että tuollaista se kuuluisikin olla. Tiukkoja pelejä ja fyysisiä ja noita on ihan kiva pelata, yleisö on hyvin mukana ja herättää tunteita, niin siellä on ihan kiva häärätä kentällä. Niin tänäänkin oli todella hyvä tunnelma hallissa, hallin lähes loppuun myyty ja teilläkin iso kannattajalauma mukana tuolla, siellä varmasti viihtyi maalivahtikin maalinsa sulla. No joo, kevät lähenee ja peleissä on enemmän panosta, niin se tapahtuu ja sit tietysti itselläkin on kivempaa pelata, kun yleisö on mukana. Enemmän mökää vaan, kivempi pelata. Mites oma kausi tähän asti on mennyt? Minkälaisen väliarvosanan annat itsellesi? Ihan hyvä kausi, että valitettava loukkaantuminen alkukaudesta ja se vähän jarrutti, että sai hyvä starti ja sitten oli loukkaantumisen jälkeen vähän huonompia pelejä, mutta siitä kun sai juonesta kiinni, niin on ollut kyllä nouseva käyrä ja hyvää pelaamista, että koitetaan parantaa vaan kevättä kohti. Tuollaiset valitettavat loukkaantumiset ja sairastumiset, ne on teidän joukko, että muutenkin käsittelee aika kovin käsin tämän kauden aikana. No joo, niitä tietysti sattuu kaikille, mutta meille tuntuu sattuvan vähän enemmän. Ei sille mitään voi ja junassa vähän aina vaunut vaihtuu, mutta se puksuttaa silti eteenpäin, että täytyy vaan sopeutua. Muutama peli runkosarjaa enää jäljellä, sitten alkaa ne pudotuspelit. Millaisin miettein Atte Engren odottaa jo niitä kevään pudotuspelejä? No ei, täytyy keskittyä kovaa vielä nämä viimeiset runkosarjapelit, että saadaan se kuudes tai mikä sija se onkaan sitten suorissa playereissa varmistettu ja sen jälkeen siirretään vasta katseet sinne. Et tässä on vielä tekemistä muutama peli ja täytyy kaivaa voittoja. Sieltä on aika erilaisia joukkueita tulossa vastaan, eri tyylin joukkueita. Onko sillä mitenkään väliä, että kuka sieltä sitten lopulta vastaan tulee? No ei, eipä kaikki ne pitää voittaa. Tietysti varmaan media spekuloi ja kaikkea, mikä sopisi kenellekin, mutta fakta on se, että kaikki ne pitää voittaa. Ja runkosarja määrittää, että ketä vastaan sä pelaat, niin ei siinä paljon selitellä. Et se, ketä sieltä tulee, niin pitää voittaa, jos haluaa kautta jatkaa. Ja se on selvä peli. Kuitenkin näyttää siltä, että kotietua ei IFK tällä kertaa saa. Haittaako se, että vieraspelejä saattaa olla vähän enemmän? No ei, me itse asiassa pelataan paremmin vieraissa. Totta kai kotietu on aina etu sinänsä, ettei tarvitse matkustella sun muuta, mutta kyllä me otetaan kaikki, mitä me saadaan ja väännetään tosissaan ja taistellaan ja katsotaan sitten, mihin se riittää. Selvä, kiitoksia ja tsemppiä loppukauteen. Kiitos.